Tervehdys, minä olen herra Monotoni ja jatketaan vihollisen yhdyskunnan tuomista. Oi, että tässä onkin pyörähtänyt muutama päivä välissä. Nyt pitäisi vähän muistella, että mitäs täällä oli niinku meneillään ja oliko mulla jotain plääniä? Taas kenttää. Hetkinen. Niin. Tuo varmaan yläreuna. Juu. Täällä on varmaan alareuna. Juu. Okei, eli joukot on... Niin, täällä on vielä tää nolla. Joukot on nyt paasti hajallaan kahdessa paikassa. Ja täällä on paljon näitä hissejä, portaita ja kaikkea. Tää on hyvin ikävä mappi. Tää on vielä liikkumatta. Mitäs tän alapuolella olisi? Selvä. Ei hyvä siirto. Millais nää nyt se oli tuolla asti? Pitäis varmaan niinku vähän yrittää tuoda porukkaa lähemmäksi toisiaan. Ja sitten jos näkee vilauksen vihollisesta, niin pommitetaan koko alue. Olikohan toi joku vahinkovilautus vai tapahtuuko ton yhden tyypin ympärillä oikeesti jotain? Oi ei. Huh. Onneksi. Hitto. Toi on yksi ikävimmistä vihollisista. 32, 44. Ai jaa. Ahaa. Tolla olisi yksi ammus. Ja siltä saa lisää ammuksia tuolta vihulta. Tää on... Sanotaanko aika korkean profiilin tehtäväni. Nyt käytetään aikamoista overkillia, jos mahdollista. Mut. Kuuluu kuolin ääni. Mut se näyttäisi ikään kuin seisova viki siinä. Onkohan se semmonen juttu, että kun kukaan ei nähnyt sen kuolevan, niin se pysyy tossa tilassa. Et se on mukailussa. Joo, täällä olisi ammuksia ihan pirusti. Turvallinen koppi. Kenties. Hitto, kun tietäisi yhtään, että miltä se komentokeskus näyttää. Ja mikä
mikä solarium-laite siellä olikaan nyt, niin se olisi ihan kiva tietää. Hetkinen. Kolmas kerros, se on vaan tollanen. Ok. Tää kaipais lisää ammuksia. Hitto, kun ne ei tiedä, että kuoliko se joku toinen vai onko toi tommonen ominaisuus. Alhaalla on jo väkeä. Pitää varmaan pyrkiä kaikilla nollakerrokseen. Mä luulen, että se solariumi on siellä. Nämä paikat on niin sokkeloisiakin vielä. Mut hyvin paljon avoimia käytäviä, että sieltä voi tulla hajottusammus. Ei havaintoja. Selvä. Se oli elossa. Joo, mutta se tarkoittaa, että joku muu ei ollut. Chihon Inn. Onkohan toi ollut monella tehtävällä jo mukana? Tämä ainakin on. Joo, varmaan pyritään sinne nollakerrokseen. Oho, meni liikaa. Ei tässä nyt paljon muutakaan voi. Tänkö piti mennä hakemaan lisää? Joo. Kuka toi oli? Kanoro. Hello. 23.
Niillä on paljon noita hajottajia. Mulla ei ole nyt yhtään hajottajatyyppiä. Ei hyvä. Aha. Magdalene. Oi versus. Aha. Mitähän tapahtuu? Kolme. Aha. Kuustoista. Tota. Hajottajaa. Nyt on aika tärkeä laukaus. Onko omat poissa? Check. Varmasti osuu vai? Noni. Hetkinen. Ajasta 32 ja 16, 48. Oh shit. Jäiköhän se yhdellä vajaaksi? Ei voikaan auttaa. Siellä tuli linjaa niin kuin mä luulin. Mitä? Ok. Niin joo, ton olisi voinut ladata. Tää tarvitsi medikittiä. Mut mä en tiedä onks mulla. Tää kestää aika paljon. Tietäis edes vähän minkä muotosta paikkaa etsii, niin sekin auttais. Joo. Ai vitsi. Joo. Onko täällä kaikilla hajottajat? Se on niin kaukana. Liian kaukana. Mistä tää oli täällä asti?
Hetkinen. No niin, sitähän mäkin, että joku blokkaa. Ei hyvä. Misäs toi äskenen tuolla? Hetkinen. Niinku se oli noin kaukana. Oho, no joo, mennään. Ei kai se löydä sieltä pylvään takaa tai mikä olikaan. Oho. Ei hyvä. Ahaa. Selvä. Kaksi. Jaa, se näkee jo ton toisenkin. No ei sitten mitään. Ei tullut uusia. Täällä on primattu granaatti. Se sattuu sopivasti. Joo. No, ammutaan vielä toisen kerran. Ei hitto. Luulenko mä vaan vai onks nää kaikki jotain supervahvoja täällä? Se olis tossa. Sikero on vähän tulilinjalla. Oli pakko yrittää ainakin. Hetkinen. Muistais medikitin paikan. Medikitti, se olisi nyt kovin kiva. Ei hitto, onko tollakin hajottaja? Yksi. Ahaa. Oi,
että... Mitäs tämä? Tuolla on yksi vihu, tuolla on paljon kaiken näköistä liikehdintää ollut. Oi ei. Tupla voi ei. Oli se tässä. Ok. Ei hitto. Ei ole kovin halukkaita käyttää näitä hajottimia. Olisikohan toi se, joka kuoli niitten vuorolla? En kyllä tiedä, että meneekö tää hyvin. Niiden tappiot on noussut korkeiksi, mutta mä en tiedä paljonko niitä on jäljellä. Jaa. Olikohan täällä vielä yksi elosa? Aktivoidaan granaatti. Mitäs tämä sanoo? Hummerimiehen ruumis. Hajottaja. Ei mitään. Oi että. Tota. Näyttääkö kartta mitään vihjettä? No, nollakerros on tutkimaton täysin käytännössä. Joo, mihinkäs se yksi? Se menee tuossa.
Jaa, niin tästäkin pääsee alas. Ahaa. Ei muuten pääsekään. Mitä ihmettä? Ei pääse kummastakaan. Eikä siellä nyt kahta alienia. Jaha, kevätjuhlaliike. Medikitti on täällä. Hetkinen, oliks tää oli parannettava, joo. Joo, olikohan medikittejä kaksi? Ei välttämättä. Mitä? Huhhuh. Joo. Praimattu granaatti. Toimi. Joo, tää näki vieläkin tuo. Damn. Ja toi oli just toi. Missäs nää nyt on? Se olis tuolla. Jaa, täällä on ammuksetkin loppu. Kuinkas paljon tää voi liikkua? 42. Riittääkö täällä mutkat? Perhana. Huhhuh. Joo, sehän kestää. Niin kuin kaikki muukin täällä. Sen ammusta. Mikäs olis plääni? Ehkä noita hajottajia voisi käyttää.
Ah, tästä pääsee vielä yksi alaspäin. Juu, aivan. Eli tonnehan mun pitäisi oikeasti mennäkin, tuohon hissiin. Peeraan. Ah, niin sitten on vielä toikin. Toi nyt näkee sen, silloin tainnutusase, mutta ei se mitään. No, missä on medikittiä ja täällä? Tuolla. Niin se oli toi, joo. Hummerimies navigoi ja taas. Mhm. Eli se ampui paniikissa viimeksi. Suunnilleen oikein. Hello. Onko silläkin hajottaja? Ei hemmetti. Hetkinen. Mikäs juttu? Vähän niin kuin portaat, mutta... Voisko olla solariumi? Jaa, tuli ne tosta ylös. Taas tämmönen. Joo. Ai niin, nyt on Freesi vuoro, niin voi ampua takaisin. Noin. Mihin sitä oli matkalla? Ei tulilinjaa. Oho. Mihin tää oli matkalla? Pääseekö tästä... Tuolta vasta pääsee alas. Niin ja tosta portaista tietysti. Vähän lisää aseistusta tällekin. Mies teknikko. Siellä. Tippukin vielä. Ai niin. Thank you.
Tää vois ladata. Paranna. Nyt sitten tulee hajottaja aamus tohon, niin se olisi täydellistä. Elias Ikonen. Just. Hitto, mikä sokkelo. Yksi ja tuolla. Tuolla oli ammukset lopussa. Ainakin siis hajotusammukset. Jaa, tosta ei päässy alas, mutta... Hei! Ei. Voi olla jotain erikoista. Tää oli matkalla tonne. Mistä Elias voisi mennä? Tonne. Tosta pääsee alas taas, niin... Tää oli varmaan matkalla tänne. Aha, siellä. Kanoro. Oho. Eli Kanoro kuoli tänne. Ketä on lähellä? Mitä? Hissi ei toimi. Tuossa olisi hissi kans. Onpa outo paikka. Jenni seikkailee tuolla. Jaa, se oli tossa.
Eli tuolla jossain. Okei, tää on erikoinen paikka. Voisiko se olla solariumi? Aika semmonen juhlaton paikka sille, jos se on se. Ryhmänjohtaja, teknikko. Samperi. Missä se oli? Tossa. Okei, voisiko se olla? Jotain siellä on. Kaksi vaatii. Riittäisikö kulmat? Toi on muuten aika ikävän lähellä. Ei. Voi hitse. Voi paska. En sanonut, että tämä ei ole fiksua, mutta se ei todellakaan ollut fiksua. Niin. Vitsi. Okei. Paljon niitä on? Ammuksia on ihan tarpeeksi. Jos se on solariumi. Joku laite siellä oli. Savu. Ei voi. Ei pysty tosta aukosta heittää. Voi voi. Selvä. Hetkinen, tää on. Ei pysty. Shikeru.
Ja nääkään ei toiminut jostain syystä. Nääkään ei toimi. No niin, siellä oli solariumi. Joo. Mitään stunnereita ei ole käytettävissä. Toi voisi olla komentaja myöskin. Damn. Ai voi, toi oli tyhmä liike. No, mulla on varapläni sitten, että mä räjäytän uudestaan se keskuksen. Parmesh. Mikäs kuvio? Toi ei varsinaisesti auttanut. Vai auttoko? Ei tää pysty. Oho, sehän tuleekin selkää. Shit. Se on tuolla. Ei auttanut. Okei. 32 vai juoksu? Ei tuli linjaa. Vai damn. Eek. Mitä? Aha. Pitäis varmaan paeta. Alkaa menee huonosti. Joo, ja sitten tuolla vielä yksi. Ei ku vitsi, siinä on muuten yksi oma tajuto. Damn.
paska. Täällä oli vielä se hemmetin leijuaivokin, niin... Vähän sokkoa montaakin välillä. No joo, katsotaas tosta. Eli. Tää oli tämä. Se leijuaivo olisi kiva saada. Tää nyt on... Hetkinen. Pystyy ampumaan, jos tarvii. Niin, komentokeskus on löydetty ja tuhottu, joten... Voisi olla asiallista kasata porukkaa puolustusasetelmiin. Ja kohti noita uloskäyntejä. Tuolla. Shit. Kun tietäis mitä tehdä. Olisi varma voitto, jos mä perääntyisin, mutta... Nyt on jo kaksi tajutonta. Tuolla merkitti. No niin. Tossa ruudussa. Seuraava ruutu. Stimulantti. Ei ketään. Tai mitään. Missä se leijuaivo menee? Siellä. Teknikko on yhä sekasi. Okei. Niitä on... kaksi kenties.
Onko niitä kaksi oikeasti? No niin. Komentaja. Jackpot. Okei. Yksi tippuu. Sit onko siellä toinen? Hummerimies navigoija. Aha. Eli tuolla. Varmaan oli tossa. Varmuuden... Ah. Nice. Ai niin joo, ei kannata. Se tässä. Apepa. No niin. Ase käteen ja hommiin. Missä voisi olla? Melkein missä vaan. Mut joo, oi hitsi, tää tehtävä on muuten pitkä. Tai sitten mä oon vaan hidas. Mut anyway, tässä oli jakso 11. Voi olla. Kiitoksia katselemisesta. Ja se on moro.